ohjelmistotestauksen periaatteet, järjestelmätestaus. Eli siis alkutilannehan tässä järjestelmätestauksessa on se, että me on tehty jo integraatiotestaus. Ja integraatiotestausta ennen on tietysti tehty yksikkötestaus, mitä ajetaan sitten myös sen jälkeenkin. Eli integraatiotestauksessa testien määrä lisääntyy. No, sitten tullaan kuitenkin lopulta sinne järjestelmätestaukseen. Mutta tässä integraatiotestauksessa me on saatu nyt tsekattua, että kaikki meidän koodipalikat toimii yhdessä ilman ongelmia. Samalla alkaa myös näyttää, että ohjelmisto on ikään kuin olevina valmis. Eli se sisältää kaikki ominaisuudet, jotka on vaatimusmäärittelyyn kirjattu. Suurin piirtein. Eli siellähän nyt voi olla pientä hienosäätöä sinne sun tänne. Eli ei välttämättä nyt ihan jokainen kulma vielä ole kunnossa tai joku palikka vielä vähän piiputtaa. Mutta kuitenkin se kokonaisuus alkaa olla sellaisella kunnolla, että sitä pääsee testaamaan. Sitten meillä on avonaisia kysymyksiä tässä järjestelmätestauksen alussa. Toimiiko se ohjelmisto kokonaisuutena, kun sinne aletaan syöttää ihan oikeaa dataa? Eli meillä on testikeissit kyllä, ja niissä testikeisseissäkin sinne laitetaan jotain syötettä mukaan johonkin luokan metodille tai vastaavalle. Mutta sitten kun käyttäjä rupeaa käyttämään sitä ihan oikealla datalla, niin toimiiko se silloin ihan oikein? Onko meillä suorituskyky tarpeeksi hyvä? Eli integraatiotestit, yksikkötestit on mennyt läpi, mutta sitten kun sinne järjestelmää lapioidaan gigatavu tai teratavu kaupalla niin kuin ihan oikeaa dataa, niin miltä se sitten näyttää? Vieläkö se suorituskyky on niin kuin kohdillaan, että pystyykö käyttäjä käyttämään sitä silleen, että ei tule ihan hirveitä latensseja? Ja entä onko se ohjelmiston käyttökokemus sitä, user experience, mitä asiakas haluaa? Siihen tietysti vaikuttaa se suorituskyky, että jos se lagaa, niin sitä sitten on kiva käyttää, mutta myöskin onko se käyttöliittymä kiva, onko nappulat oikein väriset, onko siirtymät eri sivujen tai näkymien välillä sellaiset jouhevat ja sellaiset, mitä asiakas nyt on ylipäätänsä halunnut. No sitten, kun puhutaan järjestelmätestauksesta, niin se on aika eri asia, tai vähän eri asia. Puhutaanko me V-mallista, onko meillä ketterää kehitystä, onko meillä avoimen lähdekoodin projekti. Aiemmin mainittiin, että V-mallissa järjestelmätestausta voitaisiin ajatella, että se on toimittajan tekemä hyväksymistestaus. Eli asiakasta tekee lopulta sen hyväksymistestauksen, mutta järjestelmätestausvaiheessa periaatteessa se järjestelmä on kuitenkin V-mallissa jo valmis. Eli silloin se toimittaja, softafirma, joka on se tehnyt sen softa, niin testaa sen, että se on täysin pätevä järjestelmä. Tämän jälkeen asiakas sitten tekee sen lopullisen hyväksymistestauksen. Ja sieltä nyt voi löytyä edelleenkin ongelmia, joita se toimittaja ei ole itse löytänyt sieltä, vaikka sen, no, koodarit, testaajat voi siinä firman sisällä olla vähän sokeita sille omalle työlleen, että sitten se asiakas pystyy kuitenkin löytämään sieltä ongelmia. Sen takia asiakas tekee sen lopullisen testauksen. Mutta jos meillä on ketterän kehityksen tai avoimen lähdekoodin projekti, niin asia on vähän erilainen. Eli jos on avoimen lähdekoodin projekti, niin sehän dumpataan sinne GitHubille tarjolle periaatteessa saman tien, kun meillä on idea siitä projektista. Eli sieltä löytyy se lähdekoodi, sitä voidaan ajaa. Ja sitten jos se softa näyttää hyvältä, niin se voidaan ottaa käyttöön, vaikka siinä olisi ominaisuuksia vasta esimerkiksi 10% siitä, mitä siihen tavoitellaan laitettavaksi. Eli tällöin me voidaan tehdä järjestelmätestausta ikään kuin jo, vaikka siitä järjestelmästä puuttuu vielä yli 90%. Mutta se on kuitenkin, siellä on tietyt ominaisuudet, jotka on niinku täysin testattavissa. Sama koskee myös ketterää kehitystä, jossa voidaan tehdä niinku feature-driven development, eli tehdään ominaisuus kerrallaan, ja sitten kun se ominaisuus on tehty sinne järjestelmään, niin asiakas voi testata sen. Esimerkiksi meillä on järjestelmä, jossa on joku web-sivu, mutta sieltä puuttuu kommentointi kokonaan. Eli me on kaikki muut ominaisuudet jo tehty, mutta kommentointioptiota ei vielä ole. Eli sisältöä ja ulkopuolinen käyttäjä voi tulla kommentoimaan. No se järjestelmä on sinänsä jo testattavissa, asiakas voi sitä myös testata, mutta sitten sinne lisätään jossain vaiheessa sit se kommentointiominaisuus ja sitten se taas testataan, että se uusi ominaisuus toimii. Ja tietysti regressio testataan, että kaikki vanhakin pelaa edelleen. Mutta tämä niinku V-malli on ehkä sellainen vähän jäykempi ja vähän vanhanaikaisempi. Se mitä nykypäivän agile ja avoimen lähdekoodin kehitys on, niin se on sitten taas tällaista vähän, no ei nyt villiä länttä, mutta kuitenkin hieman vapaamuotoisempaa. No mitä käytännössä siis tehdään? No ohjelma ajetaan. Eli meidän projekti on siinä vaiheessa, että meillä on olemassa se tosiaan se ohjelma, jota voidaan ajaa. Jos se on avoimen lähdekoodin ohjelma, niin se voi olla hyvinkin vajanainen, mutta silti sitä pystytään jo käyttämään ja se tuo jollekin niinku hyötyä jo siinä vaiheessa. Joku asiakas näkee siinä jo hyötyä ja pääsee sitä niinku käyttämään todennäköisesti. Ja testaaja, joka voi tässä tapauksessa olla siis yrityksen koodari. Jos meillä on tarpeeksi pieni firma, että siellä ei ole mitään erityistä testausyksikköä, niin se on joku yrityksen koodari, joka testaa sen softan.
Se voi olla erillinen testaaja, eli tapauksessa, jossa meillä on niin iso firma, jossa on erillisiä testitiimejä, tai meillä on niin iso projekti, jossa on jokin ohjelmistoyritys, joka hoitaa sen tuotteen rakentamisen, ja sitten meillä on toinen firma, joka hoitaa sen tuotteen niin kuin järjestelmätason testauksen. Silloin on täysin erillinen testaaja, joka voi tulla eri firmasta. Se testaaja voi olla myös asiakas, varsinkin tuollaisissa tietynlaisissa ketterän kehityksen projekteissa, niin asiakkaalla on paljon testausvastuuta. Ja sitten se testaaja voi olla myös käyttäjä. Siis asiakas ja käyttäjähän ei välttämättä ole sama asia. Eli yliopisto voi olla asiakas jollekin softalle, mutta sitten sen loppukäyttäjät on kuitenkin sen yliopiston työntekijöitä. Tai asiakas voi olla sairaanhoitopiiri, mutta käyttäjä on sitten lääkäri. Lääkäri ei sinänsä liity mitenkään siihen projektiin, mutta se on se kuitenkin se loppukäyttäjä. Näissä on hyvin paljon variaatioita, kuka testaa. Tietysti jos puhutaan jostain mobiilipeleistä, niin aika paljon myös sitä testausta jää sitten sinne pelaajille. Ja pelaajat pystyy antaa palautetta, varsinkin jos se on soft launchattu jossain Kanadassa tai Suomessa. Sitten mitä se testaaja tekee? No se ajaa sitä ohjelmaa ja tarkistaa, löytyykö sitä halutut ominaisuudet. Eli sehän se nyt on se niinku... Eihän se ohjelma voi mennä läpi siitä testauksesta, jos ei siinä ohjelmassa ole niitä haluttuja ominaisuuksia. Eli meillä on olemassa jonkunnäköinen vaatimusmäärittelydokkari. Nämä ja nämä vaatimukset tällä ohjelmalla on. Jos ei sieltä löydy niitä ominaisuuksia, niin sitten se ei kyllä siitä testauksesta läpi mene. Samoin myös testataan, että toimiiko ne ominaisuudet niin kuin ne on haluttu tietenkin. Eli jos meidän jostain nappulasta pitäisi pystyä ilmoittautumaan johonkin konferenssiin vaikka, niin silloin sen nappulan täytyisi toimia näin. Ja sitten testataan myös se, että mitä jos me syötetään sinne ilmoittautumislomakkeeseen täysin jotain huuhaata. Tai painetaan sitä nappulaa tosi nopeasti 1000 kertaa, meneekö järjestelmä sekaisin. Eli nämä kuuluu myös sinne järjestelmätestaamiseen. Ja nämä täytyy tällaiset niin kuin käydä läpi. Se, testaaminen ei ole sitä, että me testataan, että joku ominaisuus löytyy, vaan me testataan myös sitä, että sieltä etsitään niitä virheitä ja mahdollisia virhepaikkoja. Samoin me ei rajoituta siinä järjestelmätason testaamisessa pelkästään siihen funktionaalisiin testeihin, onko jokin ominaisuus olemassa. Vaan me testataan myös niitä ei-funktionaalisia ominaisuuksia, eli suorituskykyä, ulkonäköä, onko ne kaikki ok. Kestääkö tämä järjestelmä sitä, että meillä on 1000 eri käyttäjää? Asiakkaalla voi olla esimerkiksi mahdollisuus pistää sinne tosi paljon käyttäjiä, jos heillä on sellaista infraa. Tietysti jossain tapauksessa ihan oikeita ihmisiäkin voidaan lapioida yhtä aikaa linjoille, mutta se tietysti on aika harvinaista. Yliopiston tapauksessa se vielä jossain tilanteessa voisi jopa olla mahdollista. No sitten muutama ihan oikea käytännön esimerkki. Eli jos meillä on tuotu markkinoille vaikka uusi internetselain ja sen on firma koodannut, siellä on myös jonkunnäköinen testausryhmä. Se testaajahan testaa silloin, että toimiiko se selain. Ja voiko sillä siis avata web-sivun, voiko sillä navigoida sivulla eteenpäin, toimiiko kaikki sivulla olevat elementit, pystytäänkö scrollaamaan sivuja siinä selaimessa, pystytäänkö selaimen ikkunan kokoa muuttamaan, pystytäänkö sivu lisätä kirjanmerkkeihin, jos siinä selaimessa on sellainen ominaisuus. Eihän tällainen kirjanmerkkeihin lisääminen nyt ole mitenkään pakollinen ominaisuus selaimessa. Itse en sitä käytä, mutta tiedän taas paljon ihmisiä, jotka lisäilee asioita kirjanmerkkeihin. Mulla nyt näkyy olevan tälläkin hetkellä vähän päälle 200 välilehteä auki yhdessä selaimessa, ja selaimia on tietysti useita. Nämä on niin kuin näitä tällaisia tapoja käyttää selaimia sitten. No sitten koetetaan mennä johonkin osoitteeseen, mikä ei ole oikein. Osaako selain handlata, jos HTTPS onkin HTTPX vai kaatuuko koko selain? Pystytäänkö tallentamaan verkkosivuilla kuva paikalliseen tallennusvälineeseen? Renderäytyykö sivut tarpeeksi nopeasti, jos esimerkiksi google.fiin renderöinti siihen selainruudulle kestää niin kuin minuuttitolkulla, niin ei se sitten ole ihan täydelliset algoritmit siellä taustalla. Eli tällaisia esimerkkejä tehdään, kun me testataan internetselainta niin kuin järjestelmätason testauksessa. Niin kuin tästä nyt nopeasti huomataan, niin internetselain, vaikka se on aika simppeli softa, sillä tehdään tasan yhtä asiaa, sillä selataan internettiä, niin siihen pystytään helposti keksiä 10 tai 100 000 erilaista testikeissiä. Järjestelmätason testaus on todella laaja, ja sitä ei missään tapauksessa voida koskaan tehdä niin kuin täydellisesti. Et ainahan voi löytyä jokin ongelma jostakin, koska tuollaisessa selaimessa on niin paljon erilaisia nappuloita ja toiminnallisuuksia. No sitten jos testataan jotain vaikka mobiilipeliä, tietysti testataan, että toimiiko se useilla eri laitteilla, otetaan erilaisia Android-puhelimia, otetaan pari iPhonea siihen, joskus ehkä joku tekele voi toimia jossain Selfishissäkin, jos se on silleen koodattu. Testataan näillä eri laitteilla, miten toimii. Niissä laitteissa on erikokoisia näyttöjä,
Joissain on 16:9, joissain on 26:9, mitä noin uusimmat pitkät puhelimet nyt onkaan. Toimiiko se pelin erilaisilla kuvasuhteilla vai häviääkö sieltä nappulat ruudulta? Vähän vanhemmat pelit, joita ei ole suunniteltu kuin 16:9, niin ei välttämättä enää toimikaan tällaisilla nykypäivän puhelimilla, joissa on vähän pitkuliaisempi ruutu. Nappulat alkaa häviää ruudulta reunoilta ja tällaisia ongelmia voi tulla. Sitten tietysti tärkeintä on testata, että onko se peli hauska. Jos ei sitä halua pelata 30 sekuntia kauempaa, niin eihän se peli ole silloin kovin onnistunut. Entä jos puhelin onkin 4 vuotta vanha, pystyykö sitä enää sitä peliä pelaamaan, vai onko se yksinkertaisesti niin visuaalisesti rankka, että se ei yksinkertaisesti pyöri siinä puhelimessa. Eli tällaisia asioita, jos katsotaan, että me testataan mobiilipeliä. Mutta taaskin sit jos mennään siihen ihan syvälle siihen pelimekaniikkaan, että pystytäänkö me vaihtamaan pelaajan asetta, pystytäänkö me hyökkäämään kaikkia vihollisia kohtaan, pystytäänkö me tallentamaan tavaraa johonkin, tällaisia riippuen täysin siitä pelityypistä voi tulla. Eli kun me tehdään järjestelmätestausta, niin me testataan periaatteessa valmista tuotetta vasten sen vaatimusmäärittelyä. Ja jos ollaan tällainen täysin ulkopuolinen testaaja ja testataan vaikka mobiilipeliä, niin meillähän ei ole sen firman tarjoamaa vaatimusmäärittelyä meillä käsissä. Mehän ei tiedetä, että mitä ne on halunnut siihen peliin tehdä, mikä se niiden idea on. Mutta me pystytään silti testaamaan, että toimiiko se peli eri laitteilla. Me pystytään testaamaan, onko se meidän subjektiivisessa mielessä hauska. Voidaan testata erilaisilla eri ikäisillä puhelimilla, että toimiiko se vanhemmilla laitteilla ja näin päin pois. Samoin eihän me tiedetä, mikä on Mozillan Firefoxin laittama vaatimusmäärittely. Me tiedetään kyllä, onhan niillä tietysti julkisia bugitietokantoja ja tollaisia, mistä me nähdään vähän, että mihin suuntaan se kehitys on menossa. Mutta silti me pystytään testaamaan kyllä se tuote. Pystytään testaamaan Facebookia, me pystytään testaamaan Discord-klienttia tai mitä vaan. Kyllä siinä mielessä, että me voidaan asentaa se ohjelmisto ja käyttää sitä, että sellainen testaaminen on aina mahdollista. No, yhteenvetona tästä siis, eli järjestelmätestauksessa ohjelmisto on jo käytettävissä, enemmän tai vähemmän. Jos se on avoimen lähdekoodin projekti, niin se voi olla siellä alkuvaiheessa vähän vähemmän, mutta loppupeleissä, kun se ohjelmisto NS valmistuu, niin sitten tietysti vähän enemmän. Jos projekti kestää niin pitkälle, voi olla, että se kuolee kokonaan pois tarpeettomana. Ohjelmisto testataan periaatteessa niitä vaatimuksia vastaan, eli me on alussa asetettu jonkunnäköiset vaatimusmäärittelyt. Ne on voinut tietysti elää siellä projektin aikana, ja sitä kautta vaatimusmäärittely on pitänyt päivittää, mutta sitten kuitenkin testataan sitä nykyistä vaatimusmäärittelyä vastaan, että onko siellä ohjelmistossa ne halutut ominaisuudet. Ja tosiaan pointti on siinä kokonaisuudessa, ei siis pelkissä osissa, vaan että ne kokonaisuudet juttelee keskenään. Eli me voidaan rekisteröityä sinne vaikka siihen järjestelmään, ja sitten me voidaan tulostaa sieltä järjestelmästä jotain ulos, mutta me voidaan tehdä nämä yhtä aikaa, eli me voidaan rekisteröityä ja sitten rekisteröityneenä käyttäjänä tulostaa sieltä ne tavarat ulos. Ja testaaminen ei järjestelmätestaamisen vaiheessa myöskään ole sitä, että pelkästään ominaisuuksien varmentamista, vaan myös edelleen pyritään rikkomaan sitä ohjelmaa, etsimään sieltä niitä virheitä, niitä löytyy aina.